Sen verran jumalaista pizzaa, että voisi syödä vaikka joka päivä ihan superhyvää pizzaa. Suomesta ei löydy parempaa. Ei ole nämä pizzat tästä maailmasta täydellinen pohja. Maukkaat täytteet ja loistava palvelukokki ja pizzat kuistepii. Catering-palvelu oli superhyvä. Aikataulut pitivät hienosti. Ja menu saatiin tehdä toiveiden mukaiseksi. Sopi meidän tilaisuuteen erittäin hyvin.